Ja tervetuloa Sanne okkola show'hun. Tänään studiossa puolustusvoimain komentaja Janne Jaakkola, tervetuloa. Kiitos. Olet ollut nyt puolustusvoimain komentajana puolisen vuotta huhtikuun alusta. Miten on lähtenyt käyn? Kiitos kysymästä. Ää, alkuvaiheessa tietysti tässä, tässä omassa tehtävässä niin ää, aika moni asia tapahtuu ensimmäistä kertaa, joten, joten tässä on uusin, uusin tuottaa ihmisiin uusiin Tuota, kokouksiin osallistumista, äh, aika paljon uutta, mutta nyt pikkuhiljaa sitten lähdetään, lähdetään enemmän rutiinia kohti, eli, eli asiat alkavat nyt sitten, sitten kertautua ja äh, tulla uudestaan eteen. Mikä se on se semmoinen äh, pääasia, mihin tällä hetkellä huomio kiinnittyy? No okay. kyllä se on tietysti tämä turvallisympäristön kehitys ja, ja siihen, siihen liittyvät erittäin moniulotteiset ja moninaiset äh, kysymykset, jotka melkein nyt viikoittain on sitten kyllä pohdinnassa. Mm. Miten aiot muuttaa puolustusvoimien painopisteitä? Et mitä teet toisella tavalla kuin edeltäjäsi Timo Kivinen? No, oikeastaan se ö, hyvä tilanne, missä meidän puolustus tällä hetkellä, hetkellä on, niin on johtunut siitä, että, että meillä on ollut pitkäjänteinen ja, ja ö, ö, vuosikausia kestänyt kehittäminen, eikä tehty mitään nopeita muutoksia. Aika monet liittolaismaat on tuossa, tuossa pari vuosikymmentä sitten niin, niin, niin kääntyneet, niin me ollaan pidetty kiinni tästä meidän järjestelmästä, joten ehkä tämmöisenä myrskyisenä aikana, missä nyt, nyt tällä hetkellä ollaan, niin niiden jo tehtyjen päätösten toimeenpanoa, ja nyt tietysti sitten ihan uutena ulottuvuutena on tämä, tämä sotilainen liittoutuminen, johon tämä Naton integroituminen ja siihen liittyvä toiminta niin on, on, on painopisteessä. Mm. Suomea odotetaan nyt, jos Natosta aloitetaan, niin Naton maavoimien alaisikuntaa sekä niin sanottujen FLF-joukkojen, eli eteen työnnetyn maavoiman läsnäoloa. Niin mitä konkreettisesti nämä tuovat Suomeen? Ne tuovat... Äh, Ensinnäkin, jos aloitetaan tästä maavoimien esikunnasta tai maavoimien alaisikunnasta tästä MCLCC-kyvykkyydestä, se tuo kyvyn johtaa liittokunnan maa täällä pohjoisella alueella. Korostasin kuitenkin tässä vaiheessa, että, että edelleen tulee säilymään Suomen maavoimien rooli johtuvastuussa. Se, miten nämä sitten vastuut tullaan jakamaan tulevaisuudessa, on, se on kiinni siitä operatiivisesta suunnittelusta, jota Naton kanssa sitten mm -hmm. yhteistoiminnassa tehdään. Se, mitä tämä FLF, eli Forward Land Forces-elementti tuo, tuo Suomeen, niin se tuo tämmöisen vasteen. Eli, eli siihen, että meillä on jo normaalialoissa täällä Naton läsnäoloa, jota voidaan hyvin nopeassa aikataulussa sitten lähteä skaalaamaan ylöspäin, mikäli tuo turvallisuustilanne heikkenee. Mutta mä haluaisin kuitenkin korostaa, että kun puhutaan, puhutaan tästä, tästä Naton... Ö, Naton puolustus- tai operatiivisesta suunnittelusta, niin nämä kaksi on, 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 on mahdollista ja sille, että oikeasti tänne sitten Suomen tueksi Tulee niitä NATO-vahvennuksia. ja se, se määrä, se volyymi, niin se on ihan eri mittaluokkaa kuin mitä nyt tässä tällä hetkellä puhutaan. Ja mm. sen ne ratkaisut, mitä siihen liittyen niin, niin tehdään, niin ne sitten tarkentuu tässä, tässä lähivuosina. Voitko jotain kertoa, että minkälaisia joukkoja Suomeen on tulossa ja kuinka paljon ja mistä maista? Tarkoitatko tätä FLF? Na NATO-joukkoja. No, no, jo, jos lähdetään nyt sitten tästä tuota, FLF- konseptista, niin, niin siinähän nyt viime viikolla sitten, sitten Ruotsi ilmoittautui tähän keysvaltiorooliin, joka tarkoittaa sitä, että Ruotsilla on siinä nyt keskeinen asema kun selvitellään niitä muita maita, jotka sitten olisi mahdollisesti kiinnostuneita osallistumaan tähän, tähän toimintaan. Mitä maita ne voisi olla, niin olisi aika luonnollista tietysti, että ne olisi tältä ilmansuunnalta. Mutta tässä ei pidä mennä, mennä tietenkään asioiden edelle, koska nämä öö, maat itse päättävät siitä omasta osallistumisestaan öö, ja osallistumatta jättämisestään. Mutta näitä keskusteluja nyt sitten ruvetaan yhdessä Ruotsin kanssa käymään. Valtion budjettissa on suunnattu 67 miljoonaa euron lisärahaa NATO-joukkojen vastaanottamiseen, niin mihin se konkreettisesti käytetään? Se menee konkreettisesti siihen, että me voimme käynnistää valmistelut, ihan, ihan konkreettiset valmistelut siihen, että näitä, näitä nato Naton elementtejä voidaan Suomeen ottaa. Eli puhutaan rakennuksista, puhutaan johtamisjärjestelmistä, puhutaan tämmöisestä logistisesta tuesta. Mm. Tuo Naton alaesikunta on mediatietojen mukaan tulossa Mikkeliin. Tuo esikunta toimisi Yhdysvaltain valtain itärannikolla sijaitsevan Norfolkin päämajan alaisuudessa. Ja siitä tulee niin sanotusti korkean valmiuden esikunta, joka on siis operatiivisessa valmiudessa vuorokauden ympäri. Niin missä vaiheessa tämä alaesikunta on tällä hetkellä ja, ilmoitetaanko tuosta sijainnista jo? Tällä viikolla. No odotetaan sitä ilmoitusta tällä viikolla tästä, tästä että minne se tulee sijoittumaan. Eli milloin, milloin, se tulee? Öö, se on vielä, munkin mielestä sitä ei ole vielä julkisuus sanottu, että milloin tämä, tämä ilmoitus annetaan. Mutta, mutta se, jos puhutaan tämmöisestä korkean valmiuden esikunnasta, niin pitää muistaa, että meillä on korkean valmiuden esikunta sekä näissä puolustushaarossa, eli nekin on 24-7 esikuntia. Se, mm -hmm. mitä ensimmäisessä vaiheessa sinne tähän maavoima- öö, Tota, komponentin ö, osalta niin tapahtuu, niin on, on ö, kymmeniä esikuntaupseereita sitten, jotka, jotka aloittaa työnsä normaalioloissa sitten ö, tässä, tässä tota organisaatiossa. Ja totta kai sitten mahdollisessa kriisitilanteessa niin se ihan niin kuin meidän omakin järjestelmä laajenee sitten henkilöstön puolesta ö, huomattavasti. Mm. Ja toinen esikunta on Suomeen tosiaan tuleville Natomaiden FLF-joukoille, ja Ruotsi ryhtyy kehysvaltioksi, kuten, kuten tuossa mainitsitkin, eli ottaa siis vastuun joukkojen koordinoinnista. Ja tota, tätä suunnitellaan ainakin ylentietojen mukaan joko Rovaniemelle tai Sodankylään, niin mistä se sijaintipaikka riippuu? No se riippuu tietysti siitä, että mistä sotilaallisesta näkökulmasta äh, se äh, sijainti olisi optimaalinen. Ja menemättä vielä näihin paikan nimiin ja, ja, ja vasta, vastaaviin, ne päätökset tulee sitten aikanaan, mutta me teemme siitä oman oman esityksemme ja sitten se aikanaan päätetään, että mikä, mikä fyysinen sijainti sitten olisi, olisi tälle joukolle sopivin. Missä vaiheessa se päätetään? No lähitulevaisuudessa varmaankin. Mitä no, niin, mitä no siis FLF-joukot Suomessa käytännössä tekee? Mikä se tarkoitus on? No se tarkoitus on se, niin kuin tuossa totesin aikaisemmin, on, on muodostaa tietynlainen vaste, eli, eli tämmöinen nopean mahdollistaa tämmöisen nopean reagoinnin turvallisuustilanteen muutoksiin. Mutta, mutta se, mihin, mihin se koko konsepti tietysti perustuu, on siihen, että me, meidän ratkaisussa, pitää muistaa, että näitä on muissakin näissä etulinen maissa, mutta ne on kaikki vähän erilaisia. Ja meidän ratkaisu nyt lähtökohtaisesti mm. on tämmöinen rotatoiva. Se tarkoittaa sitä, että tämmöistä pysyvää läsnäoloa ei juurikaan välttämättä olisi, ehkä jotain esikuntaupseereita, mutta nämä joukot rotatoisi, eli harjoittelisi ja olisi täällä Suomessa tiettyjä ajanjaksoja ja sen jälkeen lähtisi käymään takaisin siellä sitten omassa, omassa maassaan. Mm. Ja, ja, ja pointtihan tässä on niin kuin nimenomaan se, että se joukko tutustuu siihen toimintaympäristöön ja harjoittelee näissä meidän olosuhteissa, jotka on vähän erilaisia ja osin haastaviakin näille joukoille. Niin se on meidän etu, että nämä joukot on täällä myös käy harjoittelemassa ja tutustuu ja valmistautuu sitten toimimaan tässä meidän mm. toimintaympäristössä. Ja, ja Ruotsi on tässä kehysvaltio, eli, eli Ruotsilla on johtovastuu, eli mikä se Ruotsin rooli sitten? Ruotsin, Ruotsin rooli on nimenomaan tämmöinen koordinoiva, eli, eli se, se öö, nyt esimerkiksi keskustelee näiden muiden kansallisuuksien kanssa mahdollisuudesta lähettää näitä joukkoja ja laatii ne yksityiskohtaiset suunnitelmat, että miten ne joukot sitten täällä rotatoi. Mutta mä korostan sitä, että tämmöinen niin sanottu operatiivinen johtovastuu, eli miten näitä joukkoja sitten käytettäisiin Suomen puolustuksessa, mm. siinä se vastuu on aila meillä itsellämme. Sitä ei ei, ei Tukhoomaan luovuteta. Minkälaisilla mailla puolustusvoimien palkattu henkilökunta ja reserviläiset osallistuu tulevaisuudessa NATO-operaatioihin? No, äh, jos otetaan nyt esimerkiksi tässä nämä kesällä toteutetut äh, osallistuminen tähän rauhanajan toimintoon, niin siinähän me osallistuttiin palkatulla henkilöstöllä sitten merivoimien tähän minantorjuntaosastoon eikä sitten siihen ilmavoimien osastoon siellä, mm. siellä tuota, äh, Romaniassa. Edelleen mikä aika usein tahtoo unohtua, niin mehän osallistumme koko ajan kriisihallintaoperaatioihin. Meillä on henkilökuntaa reserviläisiä Kosovossa ja Irakissa tässä NMI-operaatiossa, jotka ovat, ovat Naton johtoisia operaatioita. Ja nyt sitten tulevaisuuden, tulevaisuuden, tai oikeastaan tässä vaiheessa suunnittelupöydällä on se, että miten meidän henkilöstöä sitten voitaisiin käyttää, käyttää operaatiossa Suomen alueen ulkopuolella. Totta kai se, se lähtökohta nyt, kun me olemme etulinja maa, on se, että suomalaisia sotilaita käytetään nimenomaan Suomen alueella ja mm. puolustamaan tätä, tätä äh, tota, Naton ja maailman kolkkaa. Mutta totta kai tässä varmaan nousee keskustelu se, että mitkä ovat niitä äh, suorituskykyjä joukkoja, joita mahdollisesti voitaisiin käyttää Naton operaatiossa sitten Suomen alueen ulkopuolella. Ja tämä edellyttää lainsäädäntömuutoksia. Äh, tällä hetkellä tietysti se lähtökulma on pitkälle se esimerkiksi reserviläistä, kun puhutaan, että äh, perustuu vapaaehtoisuuteen. Ja, ja missään tapauksessahan tämä ei tule koskemaan koko reserviä, vaan puhutaan hyvin rajoitetusta pienestä määrästä reserviläisiä. Ja se, se, että miten me varmistamme sen, että reserviläiset sitten tarpeen vaatiessa myöskin lähtevät, niin se on sitten tämän lainsäädäntövalmistelun tuote, että miten se varmistetaan, että tämä reserviläisestä henkilökunnasta muodostava joukko kyetään sitten lähettämään tehtävää. Ja, joo, ole hyvä. Jatka, Jatkakaa vaan. Ja, ja korostan sitä, että tämä, tämä on niin kuin merkittävä yhteiskunnallinen poliittinen keskustelu, tämä, että suomalaisia reserviläisiä lähetetään niin kuin Suomen alueelle ulkopuolelle. Ja, ja niin kuin todettua, niin, niin, niin tällä hetkellä öö, tästä, tästä tuota, käydään tämmöistä valmistavaa keskustelua, mutta jossain vaiheessahan pitää sitten siirtyä siihen, että, että sitä ruvetaan lainsäädännön näkökulmasta miettimään, että miten tämä asia voitaisiin, voitaisiin hoitaa. Korostan ensisijaisesti vapaaehtoisuutta. Eli ei tule olemaan velvoittava malli? Jossain vaiheessa tietysti siinä pitää sitten keskustelu käydä siitä, että missä vaiheessa sitä prosessia, jos ihminen on sitten henkilökuntaan kuuluva tai reserviläinen, ilmoittautuu tämmöiseen joukkoon. Että missä vaiheessa hän voi sitten vielä sitä irrottautua tai missä vaiheessa siitä tulee sitten velvoittavaa. Mutta tämähän on nyt nimenomaan aivan sen lainsäädäntökeskustelun ydintä. Mm, mutta että voi tulla velvoittavaksikin? Tulevaisuus näyttää, mm. ja se on, miten me, me sitten suomalaiset haluamme tämän asian järjestää. Mm. Miten sitä lainsäädäntöä pitää muuttaa? Eli, eli nythän tietysti olemassa olevalla niin ei voida velvoittaa, niin menemättä tietenkään yksityiskohtia. Sehän ei ole minun tehtävä miettiä sitä, sitä lainsäädäntöön yksityiskohtia. Minun tehtävä on miettiä niitä perusteluita, että mikä mm. siellä taustalla on. Ni, niin, öö, miten sitä voidaan muuttaa, niin nimenomaan tämä, että miten se rakennetaan se järjestelmä sellaiseksi, että meillä on tae siitä, että sitä joukkoa sitten tarvittaessa voidaan käyttää Suomen alueen ulkopuolella. Velvottavasti. Niin. Mm. Mistä päin ja minkälaisiin operaatioihin suomalaisjoukot sitten voisi mahdollisesti osallistua? Tätä, tätä on mahdotonta etukäteen sanoa. Kysymyshän on tietysti siitä, että, että Naton joukkoja käytetään sitten uhkan mukaisesti. Ja tässä mä kuitenkin nyt korostaisin sitä, että mikäli se kriisi on, on tässä meidän tuota, itärajalla tai Naton itärajalla, niin ei silloin suomalaisia kyllä lähetellä mihinkään muualle. Kyllä me keskitymme silloin puolustamaan tätä omaa, omaa aluettamme ja mm. tätä Naton osaa. Niin, Ukraina-sotilaallinen tilanne on jatkunut haastavana ja Venäjän... Asevoimien hyökkäykset on viimeisten viikkojen aikana keskitetty tuonne Pokrovskin kaupungin etelä- ja koillispuolelle. Niin mikä, minkälainen se arvio tällä hetkellä on tuosta Ukrainan sodan kokonaistilanteesta juuri nyt? Rintamatilanteessa niin, niin, niin ollaan ehkä, ehkä arvioissa siinä, että, että tämän, tämän tyyppinen toiminta ja, ja, ja rintamatilanne tulee jatkumaan. Eli Venäjällä on aloite ja Venäjä puskee siellä Donetskin suunnassa, kuten totesit. Mm. Ja, ja Kurskin suunnassa tietysti Ukrainalla oli tämä yllättävä yllättävä operaatio siinä, ja sitäkin venäläiset nyt sitten varmaan tässä jossain aika, jollain aikataululla valmistautuu, valmistautuu sitten, sitten tota, vastaoperaatioihin tai vasta vastahyökkäyksiin. Mm. Tähän rintamatilanteeseen niin ei olisi nähtävissä mitään radikaalia muutoksia, koska kummallakaan osapuolella ei näyttäisi olevan semmoisia reservejä, semmoisia voimia, joilla ne pystyy tekemään tämmöisen niin rintamatilannetta radikaalisti muuttavan, muuttavan operaation. Eli tämmöinen kulutussota, mitä tällä hetkellä tehdään, niin näyttäisi, näyttäisi jatkuvan. Mm. Toinen kokonaisuus tässä tietysti on nyt sitten se, että miten Venäjä vaikuttaa Ukrainan yhteiskuntaan ja <coughs> tuhoaa sitä heidän varsinkin energiainfrastruktuuriaan. Ja sehän on tässä nyt erittäin erittäin huolestuttavaa, varsinkin tälle talvea, talvea vastaan. Mm. Ja, ja kolmas tähän niin kuin sotaan vaikuttava keskeinen tekijä on tietysti se tuki, mitä sekä Venäjä että Ukraina sitten saa. Eli, eli tässä ö, Venäjän saamassa tuesta lähinnä Kiinalta, Iranilta ja Pohjois-Korealta ei ole nähtävissä muutosta, ja nyt sitten lännen tuki Ukrainalle on aivan keskeisessä roolissa, kun mietitään sitä niitä Ukrainan puolustuskykyä nyt ja myöskin sitten tässä, tässä tulevaisuudessa. Mm. Mitä Ukraina just tällä hetkellä tarvitsee? No voisin... Voisin kuvitella näiden heiltä tuleiden viesteen ja tämän keskustelun julkisessa, julkisuudessa ollen keskustelun perusteella, että, että tarvitaan ilmapuolustusjärjestelmiä, tarvitaan ampumatarvikkeita varsinkin tykistölle. Ja, ja sitten, sitten ehkä semmoisena kolmantena ö, tekijänä, joka on ollut tämä kuuma peruna tässä julkisuudessa, on nämä aseiden käytön rajoitusten poistaminen. Mm, aivan. Tota, niin, onko, onko sitä tulossa ja mitä mieltä? Minä ei, ei tämän, tämän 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 tämän. tämä ei taida olla minun minun päätöntävallassa. Niin. Ukrainan presidentti Selenski sanoi yhdysvalla tai vierailulla uskovansa että sota Venäjän kanssa on lähempänä loppua kuin me uskommekaan. Niin, mitä ajattelet tästä? Onko näin? Sitä on nyt paha, paha lähteä arvioimaan, koska nythän tällä viikolla Selenskin on tarkoitus esitellä tämä voiton suunnitelmansa. Ja, ja nyt ennen kuin tiedetään tässä, että mitä se pitää sisällään, niin mm. tätä asiaa on, on niin kuin vaikea, vaikea tietysti spekuloida, että mitä se sitten voisi tarkoittaa. Tässähän nyt on, on tietysti niin kuin ollut jo pitkään, niin se ongelma on se, että miten määritellään tavallaan tämmöinen asetelma, jonka sekä Ukraina että Venäjä voisi hyväksyä tämmöisen niin kuin keskustelujen lähtökohdaksi. Molemmilla on omat omat tämmöiset ehdottomat vaatimuksensa, ja nyt niiden yhteensovittaminen näyttää kyllä todella vaikealta tässä vaiheessa. Mm, eli et olisi ihan yhtä optimistinen kuin Selenski? No, täytyy sanoa, että mielenkiinnolla odotan nyt sitä voiton suunnitelmaa ja siihen liittyvää keskustelua, että miten, miten sitten nämä johtavat valtiot, Yhdysvallat ja muut vastaavat niin suhtautuvat näihin, näihin aloitteisiin. Mm. Kuinka selvä näkymä meillä ylipäätänsä on Suomessa siihen, että mitä Venäjä aikoo? No tämmöinen perinteinen uhkayhtälö on, on, on kyky kertaa tahto tai aikomus. Ja tätä ö, sotilaallista kykyä ja kapasiteettia, sitä nyt on verraten helppo, helppo, seurata. Eli nyt tämän hetken tilannehan on se, että Venäjä on aika tiukasti kiinni ö, Ukrainassa ja, ja niissä, niissä, tapahtumissa, joten meidän lähialueella maavoimien joukkoja on, on verraten, verraten vähän. Ja vaikeammin seurattava asia ja pääteltävä asia on nyt tietysti tämä aikomus, että mitä se mitä se siellä Kremlissä yhden, yhden miehen päässä nyt sitten liikkuu. Ja tässähän tietysti kysymys on tämmöisistä mahdollisuuksien ikkunasta, mahdollisuuksista, miten hän arvioi, esimerkiksi mm. Putin arvioi, että miten tämä lännen, lännen toiminta tässä nyt sitten näyttäytyy. Mm. Ja, ja voisin kuvitella, kuvitella, että jos mietitään sitä siitä perspektiivistä, että mikä on riski tämän konfliktin leviämiselle, niin, niin nythän sitä kineettistä sotaa, sitä fyysistä sotaa käydään Ukrainassa. Mutta se hybridivaikuttaminen siellä ä, osin myöskin fyysisesti, mutta ennen kaikkea digitaalisessa maailmassa ja ennen kaikkea meidän päissämme, mm. eli tämmöisessä ä, kognitiivisessa maailmassa, niin, niin sehän on käynnissä tietysti lännessä. Mm. Ja se, että millä tavalla tämä, tämä tuota, ä, voisi laajentua tai voisi mennä, mennä huonompaan suuntaan tämä tilanne, niin perustuu varmaan siihen, siihen ehkä Kremlissä laadittavaan arvioon siitä, että ensinnäkin mikä on lännen tämmöinen tahto ja kohesio, mm. edelleen mikä on, on meidän sotilaallinen kyky ja sen arvio sen kehittymisestä, edelleen siellä varmasti hyödynnetään kaikki lainsäädännössä olevat porsareet, mitä, mitä länsimainen laki, laki, lainsäädäntö mahdollistaa tämmöisen mm. toiminnan tiimoilta ja, ja ehkä sitten, sitten viimeisenä tekijänä on myöskin tämmöinen Tavallaan nämä poliittiset ja taloudelliset kysymykset, että miten länsi kestää tämän tyyppistä toimintaa pidemmällä pidemmällä aikavälillä. Mm. Mutta sodan laajenemista ei voida sulkea ulos. Ei voida sulkea ulos. Ja siinä, siinä kyllä äh, pitää todeta, että aika paljon sen äh, tuota, hallitsemisen keinot ovat meidän omissa käsissämme. Ja nythän on tietysti. Tietysti sekä Naton, EUn että valtioiden äh, äh, parissa on niin tehty erittäin merkittäviä päätöksiä puolustusbudjettien nostosta, materiaalihankinnoista mm. ja, ja, ja puolustusteollisuuden ylösajosta ja näin poispäin. Ei olla vielä varmaankaan niin kun, äh, niissä tavoitteissa, mitä on asetettu, mutta suunta on oikea. Yhdysvaltain presidentinvaalit ovat lähellä. Minkälainen merkitys Suomen kannalta ja Suomen turvallisuuden kannalta on sillä, että kumpi, kumpi noista ehdokkaista Trump vai Harris nousee Yhdysvaltain presidentiksi? No, Tästä, tästä minun, minun näkökulmasta niin, niin, niin tietysti äh, pitää alkuun todeta, että äh, kaikkien ratkaisujen kanssa on tultava toimeen. Ja jos mä katson sitä, ja niin kuin minun pitää katsoa puhtaasti niin sotilaallisesta näkökulmasta, niin, niin, niin meillähän on, on sillä tavalla äh, äh, suhteessa Yhdysvaltoihin niin erittäin tiivis suhde. Meillä on laadittu nämä tämä DCA nyt, jota valmistellaan nyt sen, sen, sen tuota, äh, käyttöönottoa. Meillä on, on, on laadittu tällainen heidän kansalliskartin kanssa yhteistoimintasopimus. Meillä on erittäin mittavat materiaalihankkeet. Mm. Ja, ja mikä tässä, tässä ehkä tärkeintä on se, niin on myöskin todeta se, että Yhdysvalloilla on aina intressi täällä meidän suunnassa, Suomen ja Pohjolan suunnassa. Etenkin liittyy nyt ö, tuonne arktisen alueen, alueen ö, kehityskulkuihin. Ja ö, tietysti se... Mikä, mikä tässä, tässä retoriikassa, kun Yhdysvaltojen va, va, tätä valiretoriikkaa kuuntelee ja, ja seuraa, niin, niin tärkeintä on se, että me kannamme oman taakkamme. Eli, eli me olemme siellä yli sen kahden prosentin ja me myöskin huolehdimme itse omasta puolustuksestamme, jota siellä Yhdysvalloissa minun näkemykseni mukaisesti niin paljon arvostel, arvostetaan. Ja ihan varmasti valitaan sitten kumpi tahansa, tämä on oma arvio, niin, niin, niin aivan varmasti se keskustelu tulee esimerkiksi Yhdysvaltain ja Naton ja Euroopan suhteen tiivistymään siihen, että mikä on tämmöinen reilu taakanjako. Taakan mm. Presidentti Rokas, Trump on suhtautunut nihkeästi Ukrainan tukemiseen ja myös Natoon. Minkälainen, ö, onko tämä turvallisuusriski Suomen kannalta? Mä en sitä Suomen kannalta niin ehkä viitaten tuohon äskeiseen puheenvuoroon pitäisi niin sillä tavalla riskinä, mutta se mihin pitää tietysti, tietysti aina valmistautua siihen, että, että tietyissä kehityskuluissa tässä Yhdysvaltain ulko- ja puolustuspolitiikassa niin voi käydä niin, että korostuvat tämmöiset kahdenväliset kumppanuudet ja, ja vahvat kumppanuudet tiettyjen maaryhmien kanssa. Eli mm. ei välttämättä koko Naton kanssa. En, en, en pidä todennäköisenä, itse asiassa pidän aika e e epätodennäköisenä sitä, että esimerkiksi Trump val tultua valituksiin ryhtyisi vetämään Yhdysvaltoja pois Natosta. Mm -hmm. Mutta näen siellä kyllä sitten mahdollisuudet tiettyjen kumppanuuksien kehittämiselle ja painotuksille siinä liittyen. Mitä tarkoitat? Sitä, että yhteistyötä tehdään tiettyjen maitteen ja maaryhmien kanssa vah vahvemmin kuin koko Naton kanssa. Mm, niin, tota... Äh... Miten, itse asiassa mä kysyin kysymyksiä twitter seuraajilta ja muilta muilta aiheesta, ja aika paljon tuli kysymyksiä droneista. Moi. Ja tota, mitä haluttiin sinulta kysyä, että miten nämä drone ja muut niin sanotusti uuden ajan sotakoulutuksen muodot ovat nykyään puolustusvoimilla hanskassa? Hyvässä, hyvässä hyvässä vaiheessa eli, eli meillä annetaan nyt tätä tätä koulu, näihin droneihin liittyvää koulutusta kaik, lähes kaikissa joukkoosastoissa ja ja itse tuossa kesällä just kävin katsomassa yhdessä yhdessä prikaatissa missä missä sitten äh, koulutettu kaveri esitteli minulle sitä järjestelmää ja sitten että miten se toimii ja hyvinhän se hyvin tietysti toimii. Mm. Äh, nyt kun puhutaan näistä näistä tuota, droneista niin, niin tässä on hyvä pitää mielessä se, että se mitä tapahtuu nyt tuolla Ukrainassa, niin, niin on tämmöinen äärimmilleen hiottu nopea innovaatio, kehittämis- ja, ja käyttöönottoprosessi, jota ei tämmöisissä normaalialoissa välttämättä voida juurikaan, juurikaan niin samalla tavalla käyttää, käyttää esimerkiksi asevelvollisuusten ase koulutukseen liittyen. Meidän pitää kuitenkin aina olla varmoja siitä, että se materiaali, mitä me käytetään, se on turvallista ja se on, on, on sillä tavalla soveltuu tähän meidän meidän koulutukseen. Eli se, missä nyt mennään, mennään meidän, meidän niin tässä dronekoulutuksessa on, että me annamme sitä koulutusta meidän joukoille ja, ja myöskin sitä, että miten tämmöisen uhkan, uhkan alla toimitaan, mikä on erittäin merkittävä homma. Ja se on toinen keskustelu, se, että miten me nopeasti kyetään sitten tulevaisuudessa niin hankkimaan semmoisia järjestelmiä, jotka kestää esimerkiksi elektronista vaikuttamista ja, ja muita, muita tämmöisiä vasta, vastatoimia, niin kuin me nyt näemme tuolla, tuolla tuota Ukrainassa. Mutta se on keskustelu, jota käydään yritysten ja, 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 ja muiden toimijoiden kanssa yhteistoiminnassa. Mm. 2030-luvulle mentäessä ikäluokat pienenee huomattavasti, niin miten turvataan se, että nykyaikainen, nykyinen määrä asevelvollisia saadaan koulutettua, jos naisten vapaaehtoisuus ei huomattavasti tästä nouse? Äh, tässä on, on hyvä pitää, pitää tuota, keskustelussa kaksi keskeistä periaatetta, että mikä on kehittämistä ja mikä on muutosta. Eli nyt ne äh, luvut, me seurataan tätä tietysti ihan... Siis todella tarkkaan tätä ikäluokkeen kehittymistä, koska tähän on aivan meidän postusjärjestelmän ydintä. Ja, ja siellä ei ole nyt semmoista, eh, minä en ainakaan näe siellä semmoista romahdusta, niin kuin tässä nyt saa ehkä vaikutelmaa jossain yhteydessä, että nämä ikäluokat romahtaa. Se, kun tuossa, tuossa asia oli viimeksi perehtynyt, niin muistaakseni se meni niin, että kymmenen vuoden päästä miespuolinen ikäluokka on 3000 henkeä pienempi kuin nyt. Joka, joka, sillä tavalla ei vielä muuta tätä, niin kuin, ei, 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 muodosta sellaista painetta, että tätä pitäisi äkkiseltään muuttaa tätä meidän nykyistä järjestelmää. Eli se, mitä me nyt tällä hetkellä tehdään puolustusvoimissa, on, on, on tämä ö, 21 annetun parlamentaarisen selvitysryhmän perustalla tehdään näitä toimenpiteitä, eli, eli, siellä erityisesti korostetaan nyt näiden naisten vapaaehtoisten määrän lisäämistä. Ja nythän tässä syksyllä nämä, nämä tuota, ö, kutsuntojen ja vapaaehtoisten naisten valintatilaisuuden pilotit on, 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 on käynnissä. Tähän kohdistuu nyt vähän kritiikkiä sillä tavalla, että nämä ei niin kuin, ole toimenpiteenä riittäviä, mutta tässä maailmanajassa, tässä hetkessä, tässä tilanteessa niin, niin äh, kuitenkin painota sitä, että nyt kehitetään tätä järjestelmää ja tehdään tästä palveluksesta sekä naisille että myös miehille sillä tavalla niin äh, äh, houkuttelempi vaihtoehto, ja tähän liittyy myöskin sitten esimerkiksi mies, miespuolisessa ikäluokassa se, että, että tietyillä fyysisillä rajoitteilla tai, tai huonolla kunnolla voidaan palvella. Meillähän on yli 600 tehtävää tarjolla varus niin. tämä, tämä, on niin tämä kehittämislinja. Ja sitten toinen on, on, on mihin nyt keskustelu tuntuu, tuntuu niin aina kääntyvän, on tämä muutoslinja. Eli halutaan muuttaa tämä meidän järjestelmä sellaiseksi, joka sitten on tasa-arvoisempi ja joka koskisi molempia, molempia sukupuolia. Ja olen sen julkisuudessa sanonut, sanonut monta kertaa, että polostumat on aina valmis tähän keskusteluun ja me ymmärrämme hyvin tämän, tämän merkityksen ja sen, että tämä tulee väistämättä meillä, meillä sitten nämä asiat pohdittavaksi pidemmällä aikavälillä. Mutta mä edelleen korostan tässä, että siinä ei ole mitään sellaista valtavaa kiirettä, mikä joskus tuntuu nyt vähän olevan niin kuin se juttu, että tämä pitää nyt heti muuttaa. Nyt tämä turvausympäristö, missä tällä hetkellä ollaan, on tämmöinen, kuin se on. Niin kyllä, mä keskittyisin nyt. Huolehtimaan siitä ja sitten samalla käymään sitä valmistavaa keskustelua näistä muutospaineista. Ja käydään se muutoskeskustelu sitten ehkä vähän myöhemmin. Mm. Nouseeko tuo reservissa olemisen enimmäisikä jatkossa tai lisääntyykö reservin kouluttaminen? Öö, Tämä yläikäraja, niin, niin sehän, siitä on tehty esitys puolustusministeriölle, mutta siitä ei ole vielä hanketta, tämmöistä lainsäädäntöhanketta ei ole, ei ole perustettu. Eli se ei ole se vuotta ole ja se koskisi vain tiettyjä yksilöitä, eli, eli se, ei, se ei sillä tavalla laajasti koske reservia, vaan yksittäisiä henkilöitä ja pieniä ryhmiä, joita voidaan sitten hyödyntää meidän reservissä johtuen siitä a, heidän, heidän tuota, tehtävästään ja, ja myöskin sitten sitten ehkä, ehkä heidän, heidän kyvystään ja, ja fyysisestä kunnosta ja näin poispäin. Eli, eli, voidaan jatkaa sitä heidän, heidän reservissä oloaikansa viidellä vuodella sinne 65. Mm. Ja mitä liittyy tähän reservin, reservin koulutukseen, niin, niin, niin tuossa sitten tietysti tämän äh, muutoksen takia niin nostimme kertausharjoitusmääriä melko reippaasti. Ja, ja se linja yleistasolla nyt säilyy pikkasen ehkä lukumäärässä, tullaan jatkovuosina niin ehkä vähän alas muutamia tuhansia, mutta tämä johtuu siitä, että siirrytään tämmöisten isompien joukkokokonaisuuksien harjoitteluun, joka oikeastaan ei ole mahdollista sitten valtavilla volyymeilla meidän, meidän tämän hetkisellä resursseilla. Mm -hmm. Mutta mä korostaisin tässä yhteydessä nyt myöskin sitten tämän vapaaehtoisen maanpuolustuskoulutuksen merkitystä. Eli siellähän nyt järjestetään, järjestetään paljon tätä meidän, meidän reservin osaamista tukevaa koulutusta ja, ja sillä tavalla se on elimellinen osa tietysti tätä meidän maanpuolustuskykyä myöskin sitten jatkossa. Puhutaan tähän loppuun vielä hieman tuosta Israelin ja Hezbollahin Tilanteestaan yhteyden, yhteydenotot ö, ovat jatkuneet ja ö, syöset lähi-idän entistä syvemmälle kaaukseen. Israel teki runsas viikko sitten ennennäkemättömät iskut hakulait- ja radio, radiopuhelimiin Hisbollahia vastaan. Ja Israel pommittaa nyt rajusti Libanonia ja Hisbollah ampuu Israelin raketteja. Niin voiko tässä puhua jo ihan täysmittaisesta sodasta. Näin esimerkiksi EUn ulkoasioiden korkea edustaja Joseph Borrell luonnehti. Tietysti tässä pitää katsoa ehkä ensin taaksepäin, että lähi on ollut hieman haasteellinen paikka aika, aika Muutama pit, vuoden pit, tästä, pitkän, niin. pitkän aikaa. Ja tämä, mitä nyt siellä tuota, äh, Israelin, pohjois, tai Israelin ja Libanonin välillä, Israelin ja Hisbollahin välillä tapahtuu, niin sehän oikeastaan on lähtenyt käristymään nyt tämän Kaasan kaasan tapahtumien jälkeen, ja minusta ei vielä voi puhua tämmöisestä laimittaisesta eskalaatiosta ja sodasta, vaan kyllä nyt tässä valitettavasti näyttää siltä, että ollaan, riski on niin kuin ilmeinen ja erittäin suuri, mutta vielä ollaan ehkä toivottavasti semmoisessa tilanteessa, että tätä pystytään jollain tavalla molempien osapuolien toiminnalla niin kuin hillitsemään. Mä Jotenkin vaikea kuvitella, että kenellekään etu olisi se, että se kriisi siellä, siellä tuota, Israelin Hispolahin välillä niin eskaloituisi mm. täysmittaiseksi sodaksi. Ei niin Israelin puolelta eikä myöskään Hispolahin puolelta. Eli nähdäänkö tässä nyt sitten ö, vähän tämmöistä spekulaatiota tässä. Nähdäänkö tässä nyt sitten tämmöistä vuoron vuorovedoin tapahtumaa, ö, tapahtumaa tuota, ö, tapahtuvia operaatioita puolin ja toisin nähtäväksi mm. jää? No kuinka todennäköistä on, että nämä ilmaiskut muuttuu maasodaksi? No en tietysti pysty, pysty nyt spekuloimaan tuolla, tol, koska en ole ihan sen tilanteen päällä, mutta ehkä, ehkä veto ö, miettisi sitä asiaa siitä kulmasta, että mikä olisi Israelin intressi ollessaan nyt Kaasassa länsirannalla ja siinä sisäpoliittisessa tilanteessa, missä he on, niin lähteä nyt sitten avaamaan uutta rintamaa, maarintamaa tuonne pohjoiseen. Mm. Niin, niin ö, Olisi aika erikoinen, sanotaan, että olisi, olisi merkittävä toimenpide, jos näin tapahtuisi. Tuhansia on haavoittunut ja kymmeniä kuollut tosiaankin hakulaitteiden ja radiopuhelimien räjähdyksissä eri puolilla Libanonia. Ja tämä on siis täysin uusi tapa, että eihän tämmöistä ole, ole, ole nähty. Niin mitä ajatuksia herättää, herättää äh, tämä, että tämmöisiä taskukokoisia teknisiä laitteita räjäytetään ikään kuin etänä? Siitä, siitä voidaan tietysti keskustella, että oliko tämä uusi äh, Sinänsä, sinänsä, todellinen, todellinen niin, kuin, äh, tuotta, äh, Ei suoritu, niin eh, ehkä, ehkä, tietysti yksityiskohdat voi, o, voi, olla uusia, uusia mutta, mutta äh, tämmöinen ansottaminen tai tämän tyyppinen toiminta on tietysti ollut aina, aina, aina tässä ehkä sodankäynnissä käynnissä mukana. Ja minusta se, se että äh, onko tämä uutta toimintatapaa tai, tai millä tavalla tämä nyt menee, niin mielenkiintoisempi kysymys ainakin minulle on se, että miksi tämä tehtiin nyt erillisenä, jolloin vaikutus oli lähinnä psykologinen. Totta kai myös fyysinen näihin tähän Hispolan johtoon, mutta psykologinen. Ja, ja että miksi tätä asiaa ei linkitetty sitten mihinkään suurempaan kokonaisuuteen, esimerkiksi alkavaan isoon operaatioon, koska nythän tavallaan se tehtiin tehtiin yksittäisenä tehtävänä ja Hispolilla on kyky korvata tämä, tämä tota, johtamiskyky sitten tietyssä aikavälissä. Eli no, miksi arvioit, että, niin, että niin, niin, tämä, tämä nyt menee spekulaation puolelle, mutta olisiko sitten mahdollista se, että paljastumisen riski, eli, eli olisi käynyt ilmi, että, että tuota, on asiaa ruvettu epäilemään, ja, ja jotta siitä olisi edes se hyöty, mikä nyt oli saatavissa, niin, niin, niin se toimenpantiin nyt. Mutta miksi erillisenä? Se on ainakin mm -hmm. kysymys, mitä minä, minä pohdin. Voiko tämmöinen sodankäynnin tapa levitä Eurooppaa? Toivottavasti ei. Eli... eli Kyllähän tässä tämä korostaa nyt tätä mm. nimenomaan tätä puolustusmateriaalin, siihen liittyvän materiaalin tuotantoketjujen hallintaa ja kontrollia, että miten tarkka siinä on oltava, mistä sitä materiaalia hankitaan ja, ja nä, näkymä on oltava tiukka siihen, että, että sinne ei sitten päästä väliin sorkkimaan, niin kuin tässä yhteydessä ilmeisesti on käynyt. Mm. Suomen asiakkaupat Israelin kanssa on tietysti herättänyt nyt sitten jälleen keskustelua. Suomi on lisä lisännyt merkittävästi strategisten asejärjestelmien ostoa Israelista, niin mitä mieltä sinä olet? Onko tässä riskiä tai moraalista ongelmaa? No äh, tietysti puolustusvoimathan ei tietenkään tee, tee politiikkaa, eli, eli äh, Israelista hankittaville asejärjestelmille ja materiaalille ei ole asetettu mitään rajoituksia ja näin ollen niin puolustusvoimat äh, esittää sitten aina hankittavaksi meidän parasta mahdollista suorituskykyä, niin kuin esimerkiksi tämä David Sling korkea oli. Se huoltovarmuuskysymykset, jotka liittyy näihin asejärjestelmiin, niin se ei tietysti liity pelkästään Israeliin, vaan se liittyy kaikkeen ulkomailta hankittavaan, hankittavaan materiaalien järjestelmiin. Eli siinä se pointti on se, että jo hankintojen, heti hankintojen alusta alkaen tämä huoltovarmuuskysymys on, on keskeisenä, eli varmistutaan siitä, että kriisiaikanakin me saadaan sitten se tuki ja varausat esimerkiksi, mitä me näihin järjestelmiin tarvitaan. Ja tämä on myöskin aivan olennainen osa sitä tehtyä sopimusta, joka sitten on tämä hankintasopimus, että se on määritelty myös siellä, että, että näin, näin sitten kriisiaikanakin niin tarvittaessa toimii. No nyt tietysti voi kysyä ja spekuloida, että vaikeuttaako tämä tilanne, joka tällä hetkellä tuolla lähidäessä on niiden järjestelmien saatavuutta. No tällä hetkellä ei näyttäisi siitä, mutta tietysti jos se ko kovin paljon tästä eskaloituu, niin sitten keskusteluthan voi olla, olla toisia. Mutta mä kuitenkin korostaisin tässä yhteydessä esimerkiksi nyt, jos otetaan tämä case Israel ja David Sling niin sitä, että on Israelin intressi ja etu, että he kykenevät toimittamaan näitä järjestelmiä ostajille, koska muuten heidän niin kuin, uskottavuutensa asetoimittajana ja myyjänä niin, niin on kovasti koetuksella. Ja moraalinen etota kantaa? No moraalinen etota kantaa siinä, siinä tota, ne kysymykset kuuluu meillä poliittiselle puolelle. Hyvä. Kiitos oikein paljon puolustusvoiman kommentteja Janne Jaakola. Kiitos. Ja kiitos myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!